Tervetuloa uuden videon pariin! Namskutarralla! Tervetuloa! Anyways, tänään meillä on yllätysvieraana Jaakko A Gaming. Tervetuloa streamin pariin, tai YouTube-videon pariin. Se on juurikin näin. Yeah, I am the legend player Jaakko. The legend. Today you're gonna choose the games what we're gonna play. Eli Yeah, tänään... sure, and this is Big Mr. X here. Exactly. Hei, tänään me otetaan sun pelejä, eli pelkästään pelataan näitä sun pelejä. Eli sä voisit valita tästä joitain pelejä, niin me voitais ottaa heti alkuun. Mitä sä oot mieltä, mikäköhän tästä nyt revittäis? Valitse vaan joku ihan rohkeasti, Jaakko. Hetkonen, ei oo mikään 1 risti 2 tai... Ei kaikki hyvin, Jaakko. Okei, tota mä otan, toi taisi olla jo aikaisemmin. Voidaan ottaa, hei. Kaikki, mistä sä tykkäät. Tänään on niinku sun päivä. Okei, toi näyttää erikoiselta, onko tota pelattu Tätä joskus? vai? Niin. Hei, käydään ajaa Outsourced. Äijällä on niinku aika lempeä maku, pakko myöntää, että käydä 200 osto. Toivotaan onnea. Good luck to us. Click. Yep. Okei. This guy, let him sit there, don't worry. But We need to do this with drinks next time. Exactly. Kling klong. Yeah, sounds good, but he's not drinking. Tajuut sä mitä tässä He's tapahtuu? drinking water Joo. and driving. He's only acting that he's drinking. Exactly. Hei, jos saatais A-kirjainta toho, vähän niinku Jaakko A Gaming. Hei, onks tää hyvä? Se oli 3, ei ollut hyvin. Hetkonen, nyt tuli jotain. 200! Okay, profit. Okei, Jaakko! Tähän makselee. Jaakko, sun peli makselee! I found one more guy here. Joo, pullis siellä, let's fucking go! Hey boy. Gay boy, what? Äijä roustaa pullista. Hei, otetaanko yksi vielä vai ei? Joo. Joo. Ei. No. Hei, okei, Jaakko, se makso. Okay, Kiitos. first game paid. Hyvä, Jaakko, just tälleen. Ota uusi peli vielä, katsotaan jos sekin maksaa, niin mennään pattajille sen jälkeen porukalla. Mulla on kyllä ennenkin ollut tuuri kaikissa peleissä. Joo, kyllä, varsinkin Fortniteissa. Niin mitäs otetaan? Rakentaa vaan kaikkialla. Niin Hei, testataanko tää Godly Gains? Joo, otetaan. Joo, Gains. Kyllä. What's the game is that? I fucking hate this game already. Siellä Mä en tykkää tällaisista peleistä. Rahkaa, ei. Ai mitä? Gains on rahkaa. Kyllä. It's also Hacksaw? It's bullshit, it's like Hacksaw, yeah. Mitäs on Jaakko niinku muuten mennyt? Ihan hyvin. Että Backhouse 2 mä oon tässä ootellut joo. No niin. Tuossa autossa Et meinaa pysy housuissas kun venailet Backhouseen. Ei. No niin. Kiva saada hei sut tänne. Kunnia saada sut. Joo, toka kertaa ja tää on kyllä hauska paikka nyt. Mä oon täällä hallissa ekaa kertaa, että se oli se pieni toimisto viimeksi. Että... Niin, mitä sä oot mieltä tästä niinku ylipäätään tästä paikasta? Joo, kyllä tää tuntuu, että elämää avartaa tässä, kun on pari minuuttia istunut tässä. Että... Joo, että tilaa on hengittämiselle niin sanotusti. On. It's not slow. Hetkonen. It's not interesting. Tähän Nyt se rupes pumppaamaan. kyllä. Nyt se Pumpit päällä. Toihan näyttää melkein Juhanalta toi äijä. Kyllä äijä niinku otti äijä niinku vei sanat suusta. Huhhuh, on se. Oot sä uskaltanut muuten käydä siellä kuntosalilla, kun sä pelkäsit sen jälkeen, kun teitte videot siellä, että uskalla lähteä siellä? En oo itse asiassa käynyt siellä. Just siellä. Mä oon vaihtanut siis ihan kokonaan saliin. Siellä salilla en oo kyllä ikinä enää menossa. Pääsit tuolla sen parran kanssa, valkoisen parta. Niin kyllä. Ehdottomasti sitten kun ei oo tunnistettavissa enää naama, niin sitten kyllä ehdottomasti. Mutta mitä tässä nyt tarvitaan? How the fuck this game can play? I don't like these games for some reason. Like there's so many of these, it never So pays. strange. Why you chosen that? It was your choice. Yes, it was mine. Yeah. I'm sorry. Hei, mitäs tää nyt tekee? So many wilds, but because we don't have axe. Axe body spray. Kyllä, äijällä on niinku joket. Oot sä miettinyt koomikouraa? Joo, mä katsoin sen Jokerin elokuvankin, Jokeri, että se oli ihan hulvaton. Joo, Joker 1 ja 2. Epikki, kyllä, joo, rukin näin.
Hei, se ei mennyt ihan nappiin se osto, mutta Jaakko, valitsepas uusi peli tästä, niin jos Mikä se Tossi Video Club siinä ylhäällä oli? Mikä toi? Joo, hei, upea peli, tähän käteen. Good choice. Tää voi oikees räjähtää, kato yhden spinnin eka. Ei tullu. Couple more spins. Näin. Can drop bonus. Okei, huntataan. Eli metsästetään, ei osteta heti. 20 eli 10 x naps. Pum. Ja nyt. Eli me tarvitaan niinku, jokainen slotti toimii silleen, että me yritetään metsästää sitä freespinniä. Eli me tarvitaan 3 sellaista freespinniä symbolia samaa näyttöä, niin se on niinku Voiko vetää pyörällä, voiko tulla helikopterispin? Kyllä, ehdottomasti. Eli helikopterit, tankit, kaikki tulee. Mut freespinnit on ne tärkeimmät niinku. Joo. Ei mennä tulla, niin ostetaan suoraan. 2,40. Eli 3 tollasta vaatii. No, we need multipliers, a lot of them. Kyllä. Toivotaan, että Jaakon tuuri on kanssamme. Me tarvittaisiin noita X:iä tällä hetkellä. 3 plus 2 plus 5. Mitkä fiilikset sulla on, kun saat olla YouTube-videossakin ihan? Tuntuu ihan niin kuin olisi tullut takas omaa kotiin, että Oma kotiplaneetta. kyllä. Se on yrikin näin. Hei meillä on aika Looks like it cannot play now. tiukka setti tässä, mutta jokainen spinni voi maksaa. I think it's gonna be profit. Just one line. We need just one good line. Okay, 40. And no. Yksi spinni vielä. Come on. It can still drop something. Like what? Nothing. Like nothing. Hei, ei mitään. Otetaan vielä yksi peli ja sit katsotaan missä jamassa ollaan ja jatketaan. Ei tullut lainia, mutta saattaa olla kohta kuuluisia viimeisiä sanoja. Se on juurikin näin. Saatana paska! Toi kuulosti, että sais käynyt siellä Espanjassa, toi kuulosti semmoiselta aksentilta melkein. Siinä oli pikku aksentti. Backhouse 2 aksentti. Kyllä. Hei, valitsepas Jaakko vielä vikapeli tästä näin. Otetaan toi banaani, se on suoraan Fortniteissa sekin, niin kuin toi appelsiinipää oli äsken. Että Fortnite, ili babaji. But 3 or 4 scatter. piili. 3 or 4 scatter bonus. 4 vai 3 skatteri bonari? Otetaanko tää vai tää? Otetaanko tää? Otetaan 6767. Aura! 6-7! Äijä! Täällä alkaa legenda melkein vildaamaan jo. Kyllä. Alkuillasta. Let's go. Oho, toi näytti ihan hyvältä, kun pari sekuntia kattoo sitä, et en tiedä mitä loppupätkä oli siitä. Ei oli. TikTokista. Kyllä. Oho. Hei, me tarvittais lisää noita banskuja. Hyvä! Can this be good? Se on teipattu banaani, se on taidetta, semmonen arvokas. Että Kyllä, äijä lukenut osaa. uutisia, Äijä on kyllä lukenut uutisia tälleen. Okay, something. Half back. Nyt go bananas ja vähän lisää noita äksiä, please. ne lisääntyy ne teipatut museobanaanit. Now go banana. Go bananas, please. Please. Okei, this can be huge. Jaakko, tää voi olla vitun iso! Ai vittu! Nyt lentelee Full keltaista. screen? Full Screen? No! One more time. Let's go! Hei! Tähän on hyvä lopettaa video, eli profiittiin. Me ollaan 1 euro profiitissa. Eli kiitos paljon Jaakolle. Kiitoksia paljon. Mitä onko sun jotain vikoja sanoja tänne YouTube-videoon? Ei muuta kuin seuraava kerta, että let's see. Let's see. Hei, muistakaa laittaa koodi ShinyRS6 Ruubetissa. Niin tässä on siis 25 tonnin leaderboardi kuukausittainen. Cashbackit löytyy päivittäin, viikoittain, kuukausittain. Ja ei mitään. Lähdetään
uuden videon pariin. Joo, ja muistakaa käyttää mun Epic Games-koodi No niin, se on Fortniteissa. moro.